Terve! Terve! Mitä teet? Maalaan. On kyllä niin paskaa hommaa, että minä nyt tulee. Meneekö? Täällä pimeässä vielä. Pitääkö mennä rillillä? Vaikka. Hirveä nälkä. Mä niin maalaan tätä maalia ei ole enää hirveästi. Taas se loppuu. No vittu. Ei mä nyt viittynyt sellaista 10 purkkia ottaa. Jaa. On mustaa! Ei piisaa tänäkään. Ei piisaa, ei. Kyllä tulee komia. Mustat seinät ja mikä se on? Mikä tulee kattoo? Mikä se oli? Heksakon. Heksakon valo tulee kattoon ja musta kattoon ja kaikki on musta. Tosta on jäänyt kuule vähän maalaamatta, vai eikä oo, kun vähän ei oo sattunut Kuvaa sen. levyt kohdalleen. Mistä on tämmösiä läntteitä tällä? Se tuo vaan näyttää. Yeah. Entäs lattia? Minkä värinen lattia tuo? Tuleeko sekin musta? Se tulee ensi vuonna. Niin, mutta minkä värinen? En tiedä vielä. Valkea. No ei. Musta. Vai Hondan punainen? Ahaha. Oho! Niin se on. No niin, nyt mennään rillille. Siitä kun on makkaraa perunat, on muuten hyvät jakso erikoisjoukkoja. Kattokapa muuten tätä. Tydy, mikä se siinä on? No, ei huono. Tänään on koittanut lauantai-päivä aamupuuros. Ja kahvi. Nyt mennään rossaamaan. Vai mitä? Viimeistä kertaa varmaan tälle vuotta ainakin säännöstä pitää paikkaa. Ensi viikolla menee niin pakkaselle, että siitä ei enää pysty. No hommasin mikrofoninkin. No, kuule, mikä se on? Evanapi. No nyt on. Viimeisen päälle. Mä en kyllä tiedä, miten tätä käytetään. Mä en tiedä, toimiiko taas, mutta onpahan hommattu. Tää on kyllä ärsyttävä. Ei tule niin hyvää matskua. Ei tule katsoa semmoista spontaania, kun nyt joutuu aina ekaan virittelemään mikrofonia ja sitten, että no niin, jotain videoa. Ei oo, tuolta nyt tulee suoraan. Joo, nyt syvä, että mennään. Ja siitä päivän eliksiiriä. Ai. Nyt mentiin ihan budjettilinjalla. On hyvä. Onkohan monta pistettä? Ei se ole enää pisteenä. Tässä olisi olla vaikka 2 sinistä. On niin hyvä makuun. Tietää pisteet. Jonnet ei muista. Miltä tuntuu ajamaan parhaimmalla autolla? On hyvä. Onko? On kyllä varmaan. No onko? Siellä on. Uudet saappaat pitäis ostaa. On reikää vähän. Miten tuolta menee kaikki hiekka sisään. Sama on toisessa kengissä. Mä en tiedä oikein mitkä ostas. Ostaisiko tämmöset samanlaiset? Ne on ollut ihmeen hyvät jalassa. Varmaan niinku parhaat jalassa mitä on. Mulla on ollut Siniä ja TCX ja mitähän kaikkea. Tekis mieli ostaa tämmöset samanlaiset. Mutta tekis mieli ostaa tekkikympit. Mutta mä en tiedä, että tykkäänkö mä niistä sitten. Vituttaa ostaa 7 kenties, jos ne onkin sitten ei tykkää. Ne on kyllä hintalaatusuhteelta on ollut hyvät. Nyt tänne mennyt tuo reikä ja tuolla menee niin paljon hiekkaa tuonne sisään, niin se menee tänne kantapäähän. Vittu tuo painaa tuolla vuoren sisällä täys hiekkaa. Hiekkaa niin paljon. Ei oo hyvää se. Ei vittu. Vähän kylmää. Eikö oo?
harmaa. Katsotaan tuliko pyörästä pirtsakammin kuin uusi mäntä. Vai? Miltä näyttää? Hyvältä. No mutta ajaminen nykyisin jotenkin saatana hankala. Hävinnyt taidot siitä hommasta. Ennen ne meni niin sulavasti ja oli helppoa. Ja nykyisin tuntuu hirveästi ohjelmaa. Vaikka ei näytä. Ehkä. Ja koko ajan semmonen hirmu kiire on. Siitä tulee semmosia turhia virheitä. Ja pitäis höntyillä. Mutta höntyyllä. Kato kun tulee savua vakoputken päästä. Haloo. On kyllä ihan hyvä. Mitä meinasit sanoa? Jotenkin liukas on joistain ohi. Tää mä tiedä tuntuu siltä. Pitäisikö sun käydä vuorostaan kehittymässä? Mun pitää ottaa varmaan vähän pätkää. Kaikki on odottanut niin paljon. Kaikki kyselee, niin milloin se Julia ajaa? Ei ikinä. No sitten kun... No viimeistään ensi kesänä, että 100 reenataan oikein kovasti, niin sitten näytetään. Ihan hyvä, vielä se ei ihan yli mennyt, mutta ihan nätti liitorataa. Siitä se lähtee. Vähän mies kyllä vauhtia saa lisää. Anna, kato tapeilta menee, ui jumaa. Kato, että joku menee pöytähyppyri yli. Mä en tiedä mistä pyörän äänet tässä mikissä. Kuulostaa ehkä vähän ouvolta. Sieltä tulee... Ei aivan. Siitä se pikkuhiljaa hyvää tuloa. Mitenkä menee? Märkää on. Onko? Oh. Ajat sä kakkosella? Ja kolmosella. Joo. Tänään on mukaan joku vuoden harmain päivä. Lonkeropäivä. Onko? Harmi tänne ipakalle. On mun silmässä hiekkaa. Ei. Tuntuu siltä. Joo. En tiedä, mitä opetellaan. No vittu kaikki. Mikä siinä on? Välillä Aivan menee kauheaa. niin hyvin, välillä sulla ei tutustu mitään tuosta touhusta. Niin se on. Miksi? Ei osaa, niin ei osaa. Miksi kehittele meni niin hyvin? Niin. Ei aina onnistu. Ei onnistu, enempi ajaa. Jos takaa raivossa. Sonna vaan pelittää. On kyllä ollut ihmeen hyvä pyörä. Vittu hyvä. Toistaiseksi. Ei kannata liikaa kehua. Nyt on kaikki laitettu. Talvella uusi mäntä siihen vielä. Pitää tulla kytkin katsoa.
Tuo menisi yli, jos uskaltaisit vaan mennä. No ei. Mutta kun tuntuu, että me niinku pysyttäis pyörän kyyttis. No pitää Puristaa perseelle. puristaa perseellä ja polovilla. No kun ruveta salilla käymään. Varmaan. Miten tuntuu, että se niinku käsistä lähtee, että tangossa pysyy kiinni vai? No ei, kun jotenkin niinku No en minä tiedä. Pitää jännittää koko vartaloa. Mm. Ei sitä äkkiä uskoisi, mutta jos itsekin ajanut, niin ei tiedä, mutta aika paljon tarvii niinku voimaa. No Tai niinku lihaksia. Vaikka ei mullakaan niitä nyt oo, mutta kyllä se vaan on. Niin. On hyvä, että mulla on. Meneekö yhtä taitavasti kuin äsken? Aika nätisti menee. Kyllä noille tunnille menee aika nätisti. No alkuun vähän tommoista haparointia on. Henkus saa pistää nätisti menemään, mutta ei kyllä uskoisi, että neiti on pari kertaa ajanut. Mutta taidollisesti tai teknisesti meni ihan yllättävän hyvin toi. Tapelta vaan. Hyvää tuloa. Siinä oli varmaan vuoden viimeiset ajot. Ainakin meikäläisen osalta. Tääkö nyt mennä talvella ajaa? Mä ajan ollenkaan. Et aja ollenkaan? Enää ikinä? Jaa, miten se niin? Meni niin hyvin. Jaa, ei kai siinä. Kyllä 45 tuntia on kyllä männälle liikaa. Kiitoksia vaan Terolle asentamisesta. Oli hyvä nyt. Tuli eri tavalla vetoja. Vai mitä? Kyllä. Olisi järjepöjät jäänyt laittamatta iteltään ehkä. Kyllä mä ehkä nyt osaan laittaa sen, mutta en kyllä tarvitse jatkossakaan itse laittaa. Luotan ammattilaiseen enemmän kuin itseeni. Mitäs? Vettä tuloo. Vettä tuloo. Rupes just sataamaan. Asennetaanko me sen heksagoniin tänään? Kattoo nyt. Pituuttaa kyllä kun noin kylmä. Aina kun lähtee äävästä, niin tulee ihan perkeleen kylmä. Sukat ihan litimärät. Silloin kun vetää sillä penkkiä. Semmoista tällä kertaa. Semmoiset ajot. Oli kyllä ihmeen ihan jees, mutta neppailuhan toi on toi. Meikäläisen ajaminenkin pitäisi saada vähän tatsia tuohon hommaan. No ensi vuonna sitten. Nyt alkaa niinku off-season ja peruskuntokausi. Ruvetaan hiihtämään niin pirusti. Vai mitä? Kyllä. Hiihtämään ja kuntopiiriä. Joo, iskussa sitten ensi vuonna. En kyllä tiedä mitä ensi vuonna tapahtuu. Mitähän ajaisi niinku. Pääsen, että ainakin pitää harrastella. Harrastelua on kyllä ollut koko vuosi taas, mutta en tiedä miten sitä kilpaa tulee ajettua. Aika näyttää. Ei ressata. Nyt unboxataan uusi paketti. Mä en kyllä ymmärrä, että mitenkä teetkö kuvaa. Mitenkä niillä on aikaa kuvata ja tehdä kaikki niinku hommat. Ihan sama mitä sä teet, jos sä kuvaat sen, niin se menee puolet enempi aikaa. Mä en ikinä meinaa kerätä kuvata mitään. Se ei tule kuvattu, kun menee kaikki aika siihen kuvaamiseen. Pistooli. Ohjeet. Mitä ei tarvita. Vahdotinkin tuli. Se on niin kaunis. Siinä on kyllä varmaan paras pesuri. On hyvä pestä nyt.
Nyt kun te pesette niitä pyöriänne, niin peskiä tälleen altakin välissä, koska helposti jää tänne alapuolelle paskaa. Ja muutenkin joka kulmasta peskee niin tuo. Välillä kun katsoo joidenkin pyöriä, niin melkein näyttää siltä, että en olisi ikinä pesty, vaikka ne onkin pesty. Yksi mikä kannattaa hommata, niin ilmanputsarin pesukoteella on pikkusen kätevämpi. Sä tuonkin pestyy aina puhtaaksi. Sitten ei muuta kuin pesuhommi. Testataan miten se uusi pesuri toimii. Tässä on kyllä pikkuinen pistooli vielä. On hyvä. Ja pesutulppa muistakin laittaa aina. Noin vaan tuli vehkeet puhtaaksi, pyörät puhtaaksi. Ei maha minkään. Nyt on kyllä meikäläisen pakko niin ettei homma mene liian vakavaksi. Niin. Onko kyllä aukastu kalja. Nyt se tietää, että homma ei ole liian vakava, jos pystyy kalja ottamaan. No mitä, onko täällä homma liian vakavaa? Ymmärrätkö sä tätä mun? No en. Siellä on merkkiä katossa. Se valo tulee näiden merkkien sisäpuolelle. Ok. Siellä on heksagoni kasassa. Luotaan saadaanko me kahdestaan tuo ehjänä tuonne kattoon. Kohta mä polkasen tähän päälle vahingossa. Missä on? Kuka se siellä? Vaan maate. Eve. Prätkäkin siinä, niin. Toivottavasti tuo valaisee tarpeeksi tuo valo. Pitäisi tulla tämmönen pimeä luola. Pimeä luola. Vaikka kalja. Onko? Se tulee niinku tänne reunalle. Niin alkuunkaan, eikä täältä noitten sun edellisten merkkien mukaan. Vittu heittää 10 senttiä. Ja oli noin päin, mitä se näinkin pituussuunnassa ottaa se keskikohta. No on ottanut pituussuunnassa. No kummanko oot mitä ollut päin vittua? No en tiedä. No pistäpä se siihen uudestaan. Ei. Tässä on tuo reuna ja teippi on täällä. No voinko se nyt laittaa siihen? No en minä tiedä. Riippuu, jos mulla on kyllä leikataan persettä se on. Mietitään vielä uudestaan, että kyllä tälleen voi tänne tulla vittuun. No.
Ketelle sitä siellä? Mä en itse katsomaan sitä. No kyllä siihen nyt vaan. No, sitten vittu ei kun ruuja. Epäilen kyllä, että vittu hyvä. ihme sattuu vittu kohdalle, niin on kyllä vittu varmaan ihan paperi. Mitenkin sä oot niinku aiemmin mitannut? Tuollakin tuossa on teippissä, niin se on saatana 0,5 metriä. Siellä missä se ei pitäisi olla. Miten se voi olla kohillaan? Tiedätkö mitään? No. No, aha vitu vinossa. No en mä tiedä. No kyllä se aika suorassa on. Nyt jos joku rupee sitä mittailemaan, niin... No ei se just ottaa mitään käteen ja mitään. Ei voi pyytää ketään kaveriksi. Eikö? Ei. Pam pam pam! Vesa jysäyttelöö. Keskisen Vesa. Onko? Tätäkö meidän piti päästä katsomaan? Kyllä. Hirmu kiire oli. Kato nyt kyllä hienoa. On. Kuopiossa on kyllä pikkusen komiimmat joutuiset yleensä. Mut siellä on vaan heksagoni katossa. No ihme. Se on ennen vielä myy. Harmaan päivän kunniaksi. Maistuuko? Maistuu ihan jees. Jees. Mä ikinä kuppiin sylkäsin. En oo sylkässy enkä sylkäse. Kyllä mä sen verran alan miehiä oon. En tiedä minkälaista pätkää tuli, kun loppu puhelimesta akku ja vittu vaikka minkälaista säätämistä on ollut. Pitäis olla ihan niinku erikseen joku kameramies. Yrität ite tehdä ja kuvata ja vittu, tee kaikki ite. Ei se tuu mitään. Vai tuloako? Tulo. Ei, hirveän hankala. Hirveetä säätämistä ainakin No niin, tulee. se on, kun pitää säätää ja kuvata ja vittu säätää ja... Ehkä ihmiset haluaa nähdä semmoista. No en tiedä, olisi nyt paljon parempaakin, jos joku ihan kuvaisi. Jollakin jalustalla asettelet. Tai siis kukkaruukku, jos joku tietää hyvän painofirma, että uutta mertsiä saada. Mistä saisi huppareita ja kolliitsipaitaa ja teepaitaa. Silleen kohtuu hintaa. Tietysti mahdollisimman halvalla pitäisi saada. Pitäisi hommata uusia vaatteita. Mikä pipu toi on? Onko se merkki? Oh. Merkki pipo. En tiedä oikein mistä olisi hyvää. Se on hankala. Se on hyvää monesta vaatteet. Kohta iltapalaa. On kyllä ollut aika touhupäivää. Kello on. Me lähdettiin silloin 11 ja kello on 7. Me ollaan siitä asti. Menty. Niin taas. Kelloskin tuli aktiivisuus täyteen. Niin kyllä vähemmistäkin tulee tällä touhulla. Tähän on hyvä päättää lauantai-ilta tai lauantai-päivä. Koko päivä touhuttu nyt vähän evästä. No, kunnon peperät. Vinksiin, riettuperunoi toi. Poppressee, mozzarella-tikkui.
porkkanaa, kurkkuu, arjusta dippiä ja kaikkia herkkuja. Siihen kylkeen yksi kaljameira. Kato. Mä maistan. Testivideo, mä arvostelen tätä. Ihan jees. Se on että 3/5 tarvis limeen ehkä siihen kylkeen. Oli vähän niusi, mennessä loppuun toi siipikastike meillä, mutta on tästä ehkä vähän maus. Näin syyvään kaksijalkaiset. Se painastaan tolleen, sitten dipataan ja noin. Kiitos kun katsoit videon. Pitä kanava tilaukseen. Tykkää videosta. Ja ota muutkin somet haltuun. En tiedä mistään paitsi. Nyt me syymään ja katsotaan temppareita pari jaksoa ja ruvetaan nukkumaan.